Mä oon täällä Halla-ahon Carpet Ateljeessa. Eli sitten kun suomennetaan, niin tää on nyt Halla-ahon mattoatelje. Kyllä, joo. Miten sä määrittelisit tämän sanan atelje? Miten sen pitäisi kertoa meille kuluttajille heti esimerkiksi näistä matoista? No atelje tarkoittaa sitä, että yksilöllisiä, uniikkia mattoja valmistetaan asiakkaan tilauksen mukaan. Ja meillä on tietyt mallit, tietyt värit, mutta niitä voi aina soveltaa vähän. Ja uniikki tuote, missään muualla maailmassa ei tehdä vastaavaa. Mistä nämä valmistetaan? Eli lampaan nahasta tehdään ja mun appivanhemmat kehitti sen 60-luvun loppupuolella. Ne kehitti sitä menetelmää, että miten matosta saadaan kaksipuolinen. Ja se patentoitiin aikanaan se menetelmä. Vaikka tehdään kuviomattoja, niin se on täysin samanlainen molemmin puolin. Mutta miten ne tehdään? Liimataanko ne, leikataanko vai mikä se on se menetelmä? Joo, eli suikaloidaan se talja, sitten se kierretään spiraalille. Nahka jää piiloon sinne väliin. Joo, se on se idea ja se on niin kuin tämän maton hienous mun mielestä, että kun villa on kiinni siinä nahassa, se ei koskaan irtoa. Meillä kävi täällä 2 päivää sitten täällä messuilla tällainen herrasmies, joka oli ostanut 74 vuonna maton. Koko ajan matto oli ollut käytössä, hän ei ollut pessy sitä kertaakaan. Vuosittain käytti pakkaslumella ja matto oli edelleen käytössä. Mietin 50 vuotta. Ja sitten lampaan nahassa on se luonnon lanoliinirasva. Se on se idea, mikä tekee tästä niin helppohoitoisen, että se hylkii likaa, jos kaatuu. Mä oon kaatanut ihan tahallani ja kuvannut, että kaataa punaviinit, kahvit, mitä tahansa matolle. Se jää vähän niin kuin kellumaan siihen pintaan. Niin se ei imase, se ei imase. Siinä on se öljypinta. Juuri näin. Kotieläinperheissä, lapsiperheissä aivan ihanteellinen matto. Mitä tahansa kaatuu matolle, niin talouspaperilla ensin siitä pois kaikki. Sen jälkeen vaikka vairirätillä pyyhkii. Mitä tahraa jää valkoisenkaan mattoa, että se on niin helppohoitoinen matto. Eräs mummo tässä kertoi, että heidän lapsenlapsi oli astunut tuon mustikkapiirakkapalan, oikein tallannut mattoa ja se oli ollut mummo kauhussa, että nyt meni matto. Mutta ei mitään, kuule, vairirätillä pois, niin mitään tahraa ei jäänyt. Et se on oikeasti, luonnon rasva on oikeastaan se kaikista paras suoja. Että mä uskon, että keinotekoisesti ei varmaan saada edes yhtä hyvää suojaa. Ja nyt kun nämä on ateljemattoja, mutta eihän ole mitään varastoa, missä on hirveät määrät, vaan onko se niin, että se on aina asiakkaalle värin, koon ja muun mukaan mittatilaustyönä? Aina on ja aina on uniikki, koska käsityönä ei tehdä kahta samanlaista. Niin meillä on 7 väriä, mitä me käytetään. Kaikki on luonnonläheisiä väriä, koska matto kestää vuosikymmeniä. Mä en huoli punaisia enkä oranssia mattoja tänne. Ja sitten meillä on tietyt mallit, mutta niitä aina vähän sommitellaan asiakkaan tilan mukaan. Asiakkaat laittaa mulle kuvia kotoa ja sitten me lähdetään yhdessä. Mulle tulee heti saman tien visio siitä, mikä matto sinne mun mielestä olisi paras. Sitten me lähdetään yhdessä sitä suunnittelemaan ja ei ole kyllä käynyt niin, että asiakas olisi soittanut, että tämä ei ollutkaan meille hyvä. Mut hei, kun me ollaan venemessuilla, teettekö te jotain tietynlaista jotain tiettyjä tuotteita, mitä veneilijät tulee kysymään erikoisesti? Sen sijaan matot, mutta muut. Joo, siis kun me tehdään mittatilaustyönä, niin istuinpäällisiä, makuualustoja. Ajattele, kuinka se on lämmin, koska lampaanvilla antaa sen lämmön saman tien. Kun sä istut siihen päälle, kun on kylmä ilma, niin se antaa heti saman tien sen lämmön. Tämä on luksustuote, mutta tämä on kumminkin sellainen tuote, että sun ei tarvitse varoa eikä aristella eikä jotenkin suojata tätä mattoa, vaan elää ja olla ja nauttia, koska se kestää. Se kestää todella vuosikymmeniä ja sitten kun siitä voi nauttia. Se on enemmän kuin matto, kun siinä voi loikoilla. Pienet lapset tykkää olla, eläimet tykkää olla. Sekin täytyy vielä mainita, että kun se ei ole sähköinen tämä matto, kun se on luonnontuote, niin siitä lähtee kaikki. Eläinten karvat, ihmisten hiukset, tosi kevyellä imuroinnilla kaikki lähtee pois, kun mikään ei takerru kiinni.